Mun huone näyttää tällä hetkellä pahemmat kuin luolamiehen luola, joten mä haluan siivota sen teidän kanssa. Näette tällä hetkellä puolet mun huoneesta. Tää on tosiaan mun huoneen takosa. Ja siis tää jo yksinkin on ihan hirveä. Vähän niinku juttuna on se, että kun mä herään, niin mä tykkään jotenkin laittaa kaikki siihen. Joten siinä on nyt tommosia lappuja. Ja sitten lattialla me nähdään, siis tää on joku uutisointi, mutta siis periaatteessa lattialla me nähdään vaatteita, niinku kokonaan syöty toi sipsipussi, lahtuuri, sukki, roskaa ylipäätään. Ja sitten tälle matolle me nähdään näitä vaatteita. Vaatteet on ja pyyhkeet on aika yleinen näkö mun huoneessa. Ja joo, musta tuntuu, että about kaikki, jotka ei ole viikattu mun lattialla, on likaisia. Niin mulla on täällä pyykkikori, niin aloitetaan sillä. Mä päädyinkin siihen lopputulokseen, että mä laitan kaikki pesun, koska nää on kuitenkin vyörinyt lattialla niinku yli viikon. Joo. Niin mä pistän vaan kaikki pyykkiin ja mä haluan pestä pyykit tänään, koska ei ole olemassa kauheampaa fiilistä kuin se, että sä tajut, että sulla ei ole oikeasti vaatteita, mitä pukee. Niin kaikki lähtee pyykkiin. Nyt kun pyykit on tossa, niin mä käyn viemässä ne nyt pyykkiin. Ja musta tuntuu, että me kaikki on aika värikkäät, niin mä pistän kaikki muut paitsi valkoiset niin samaan. Nyt mä vein mun pyykit pyykkiin ja mä ajattelin nyt laittaa mun sängyn kuntoon. Niissähän on mun valkoiset lakanat, jotka mä sain joululahjaksi. Ne on tossa. Lykkätillä. Heidi ja... What's this? What is happening? No, sorry mun englanti. Ruotsi ehkä menee vielä. Two 2,000 years later. Tässä on tuoli. Tässä on... Ei he. Mun pitää laittaa... No tyynyt menee vielä jossain kohtaa. Nyt mulla on tää. Ja sit se alalakana vielä. Voi. Beike. Mennään beike. Eikö tuolla on vielä joku? Ei kun näinkin on paljon lakkaset. Eiks mua olla mietitty? En mä tämmöstä halua. Onks toi pinkki olevana? Nice color. Mä nyt tässä päättelin. Koska pinkkihän aina näyttää hyvältä. Ja nää yhdessä. Perfect. Juttuhan on siis se, että mulla pitäisi olla varten päässä siivottu huone. Mä tuun sensuroimaan tän, mut siis tämmösiä paperoit. Sinne vaan. Tosiaan tällä hetkellä mun toista pattia, se joka on tämän paksunen, niin se on tällä hetkellä toisella mun sukulaisilla, koska ne on siis laittamassa meidän terassiin. Niin sen takia mun senkä on tälleen aika ohuen näköinen. Mut ei se haittaa mitään. Halusin vaan tulla siis sanoa, ettei kukaan niinku ajattele, että olisi niinku tämmönen. Tadaa! Sänkö on valmis. Ja mun mielestä tää näyttää ihan sikasöpeltä. Mä lisäsin pari mun pehmolelua tohon, vaihoin lakanat. Ja siis tämä pitäisi pestä, mutta mä laitan heti kun mun vaatteet on valmiit ja... Joo. Seuraavaksi käydään ihan koko lattian kimppuun. Nyt tavallaan tärkeimmät ollaan jo hoidettu, niin ei nyt olla silleen niin huonossa etapissa. Tällä hetkellä mä oon siivoamassa mun pöytää ja mä siis on vähän jo siivonnut tai aika paljonkin. Että tässä on vielä tämän verran jäljellä. Tosiaan
se oli mun jalka, niin en kuvannut kun siivosin koska no ei vaan ollut semmoinen niinku jaksaminen. Tai en mä nyt sitä syytä. Sano vaan, että tulee nopeammin tehtyä, kun jättää kuvaamatta. Mutta tosiaan mä siis siivosin lattian ja pöytää vähän sen, mutta en paljon lattia, koska tuossa on vielä toi perän jäljellä. Ja mä tein sen nyt. Samalla mä kuuntelin Disney-musiikkia, niin sekin oli yksi syy, mutta mä laitan nää sit, kun mä oon siivonnut. Niin kertokaa ihmeessä, jos te haluaisitte niinku ostoksen esittelyyn Lontoosta. Mä en ostanut paljon, niin se on hyvin semmonen joku 6 minuutin video. Että jos mä selitän ihan kaikkeen, niin sit se pitentyy. Mutta mä en ostanut todellakaan paljon. Et joo, ainakaan budjetillani. Kiitos paljon kun katsoit tän videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!